pyydän lavalle kaikki, ketkä uskaltaa tulla tekijät. Tulkaa sitä. Ei Halli. Mene sinä kunnettamaan sinä nyt. Tekijät. Tekijät lavalle, annetaan heille. Joo, 8 saakka aamulla painaneet menemään tänään. Sä voit punnertaa sit kohta, mä tuun katselemaan, mutta ei tarvitse lavalla enää. Ja tää porukka on se, joka on saanut tän aikaiseksi tänään. Tää porukka on se, joka on äärettömän kiitollinen. Mä toimin heidän suunaan. Kiitoksia Anne, Hannu. Kiitos teille. Noniin, mennään juomaan. Bileet ei lopu vielä tähän. Otetaan lisää alkoholia. Onko siellä vielä? On, hyvä. Nimittäin itse tuossa radiossa työskenteleenä niin ihan ehkä tietää nämä tämmöiset hitit, mitä soi paljon. Ja ei ole Radio Nova ainoa, missä soi, vaan nimittäin nyt on semmoinen homma, että meille esiintyy tänään täällä semmoinen bändi, jonka kappale on mennyt listojen kärkeen. Se soi joka ikisessä radiossa ihan koko ajan. Se soi musiikkivideona, musiikki-tv:ssä. Paljon joukko te tulette tänään kuulemaan livenä Haloo Helsinkiä!